No niin, tervetuloa seuratoiminnan menestystekijät muutoksessa webinaarisarjan 3. osaan. Tänään teemana on tiedolla johtaminen. On nyt 5-osaisen webinaarisarjan keskimmäinen teema, jota tänään iltapäivällä käsitellään. Tämähän on osa Olympiakomitean jäsenistölle suunnattavaa koulutusta, aktiviteetteja, joiden tarkoituksena on tukea ja auttaa seuroja menestymään. Se tiedostetaan, että seuratoimintakin on aikamoisessa muutoksessa, niin kuin moni muukin asia tässä yhteiskunnassa. Ja täällä on nyt tietysti hyvä pohtia miettimään yhdessä, että minkälaiset asiat sitten luo meille hyvää tulevaisuutta urheiluyhteisössä myöskin jatkossa. Tämän päivän teemana tiedolla johtaminen, ennen kaikkea miten sitä seurassa voitaisiin toteuttaa. Ja meillä on tässä 3 tämmöistä alateemaa. Lähinnä ne konkretisoituu 3 niin kuin peruskysymykseen. Niiden kautta tätä teemaa pyritään tarkastelemaan. Eli ensimmäisenä yleisesti tiedolla johtamista urheiluyhteisössä ja pyritään niin kuin tässä yhteydessä sitten miettimään sitä, että minkä tiedon varassa me tiedetään, kuinka paljon Suomessa on urheiluseuroja. Ja mä olen Juha Saapunki, Olympiakomitean digipäällikkö. Mä vastaan tästä ensimmäisestä laajasta kokonaisuudesta. Ja sitten toiseksi Miia tulee kertomaan meille seura-arjen tietotarpeista ja kertoo siitä, että millä tavalla aktiivisuustietoa voidaan kerätä seuran toiminnasta. Ole hyvä, Miia. Esittely. Joo, hei kaikille. Eli Elojärven Miia ja toimin Suomi-sportin tuotepäällikkönä ja otan kopin sitten tuosta toisesta kohdasta. Ja 3. näkökulmana tähän tiedolla johtamiseen meillä on sitten data-analytiikka, millä tavalla data-analytiikkaa voidaan hyödyntää. Ja siitä meille tulee kertomaan Olympiakomitean data-analyytikko Topias. Hyvä. Tervehdys vaan, eli Topias Koukkula ja tosiaan Olympiakomitean data-analyytikkona. Ja omaan työnkuvaan kuuluu vahvasti Suomi-sportin tietovarantojen tilastollinen analysointipäätöksen tuloksi ja yleisesti data-analytiikan kehittäminen urheiluyhteisössä. Näin, tämmöisellä porukalla tätä teemaa puretaan tässä tämän iltapäivän aikana. Ja oma osaltani oikeastaan liittyy aika paljon siihen, että mitä tarkoitetaan, kun puhutaan tiedolla johtamisesta ja mitä se voisi niin kuin urheiluyhteisössä niin kuin laajassa mitassa olla. Ja tietysti voidaan sanoa, että johtamisen yhteydessä tietoa on ja ajat hyödynnetty eri tavoin ja voidaan miettiä tässä yhteydessä, mikä on sitten muuttunut. Ja yhtäältä voisi sanoa, että tämä internetin tulo meidän jokaisen niin kuin käyttöön on varmasti lisännyt meidän mahdollisuuksia käyttää, hankkia erilaista tietoa. Toisaalta se on sitten tuonut mukanaan myöskin sen, että me joudutaan ehkä enemmän miettimään sitä, että millä tiedolla on arvoa, millä tiedolla on merkitystä ja mikä on sellaista tietoa, jota me voidaan ihan todella hyödyntää meidän niin kuin toiminnan suunnittelussa, tavoitteiden asetannassa, seurannassa, päätöksenteossa. Tämä tiedolla johtaminen tuommoisena niin kuin terminä, sille voidaan antaa hyvin monenlaisia määrittelyitä ja tässä rinnalla kulkee myöskin sitten tämmöinen kuin tietämyksen johtaminen tai tietämisen johtaminen, knowledge management, joka tarkoittaa sitä tieto-osaamisen, tietovarannon niin kuin hyödyntämistä, mutta tässä ehkä enemmän keskitytään siihen, että miten tietoa hyödynnetään systemaattisesti tietoisella tavalla seuran ja urheiluyhteisön johtamisessa ja millä tavalla pystytään niin kuin tunnistamaan, että mitä mahdollisuuksia tieto, data tarjoaa siinä johtamistyössä ja toisaalta mitä rajoitteita siihen liittyy. Mutta noin niin kuin periaatteessa kysymys on tietoisesta valinnasta siitä, että me omassa toiminnassa pyritään hyödyntämään luotettavaa tietoa, me pyritään käyttämään sellaista tietoa, jonka merkitys me ymmärretään ja pyritään analysoimaan dataa, tietoa
ja tuomaan sitä osaksi päivittäisiä aktiviteetteja, on se sitten valmentajan arki siellä kentän laidalla tai urheiluhallissa, tai sitten toimiston puolella operatiivisen toiminnan ylläpitäminen, kehittäminen, seuranta, tai sitten johdon strateginen päätöksenteko. Ja se, millä sitten tämmöiseen tiedolla johtamiseen päästään, niin on oikeastaan tämmöisiä ihan perusasioita, että tietysti kun tietoa on paljon saatavilla, yhdessä vaiheessa paljon niin kuin puhuttiin siitä, että jos ei ole tietoa, niin googlaat, sieltä se löytyy se tieto. Niin tietysti tämmöisessä niin kuin tiedon runsauden maailmassa niin on aika hyvä miettiä, että mihinkä sitä tietoa tarvitaan, mitkä on meidän tarpeet, onko meidän tarpeet reaaliaikaiset, pitääkö meidän joka hetki tietää, missä mennään ja sen pohjalta säätää niin kuin tulevaa toimintaa. Vai riittääkö se, että me saadaan tämmöisiä poikkileikkausnäkymiä omaan toimintaan. Ja sen lisäksi, että tässä on tämmöinen ajallinen jänne, on myöskin luotettavuusjänne, eli mikä tieto on luotettavaa, johdonmukaista, sellaista, joka auttaa parantamaan toimintaa, lisää ymmärrystä. Ja monessa organisaatiossa tänä päivänä puhutaan niin kuin toiminnan mittareista, key performance indicatoreista, että millä tavalla niin kuin tavoitteita asetetaan näiden mittareiden suhteen ja millä tavalla me mitataan sitä, millä tavalla päästään näihin tavoitteisiin. Oleellista miettiä, että mihin tietoa tarvitaan ja sitten mistä sitä tietoa on saatavilla, onko se mututietoa, onko se tietojärjestelmistä tulevaa tietoa, tutkittua tietoa, median kautta välittyvää tietoa, haastatteluita, monenlaisia tietolähteitä, joita voidaan hyödyntää. Ja kyllä mä tässä tietysti itse, kun tutkijataustana ja 10 vuotta tehnyt tieteellistä tutkimusta aikana taloustieteiden puolella, niin haluan aina korostaa sitä, että on oleellista pohtia myöskin, että mikä sen tiedon laatutaso on, onko se tieto riittävää, onko se vertailukelpoista, onko se luotettavaa, onko se systemaattisella tavalla tuotettua tietoa, jolloin tavallaan niin kuin väärien tulkintojen mahdollisuutta pyritään rajaamaan. Koskaanhan me ei päästä täydelliseen tietoon, mutta parempaan tietoon varmasti voidaan päästä. Ja sitten tietysti se, että jos meillä on luotettavia tietolähteitä käytettävissä, ymmärretään sitä tietoa, sen merkitystä omassa toiminnassa, niin millä tavalla me jalostetaan sitä tietoa. Ja tämä tiedon käsittelykehityshän on tuonut tämmöisiä business intelligence-järjestelmiä organisaatioiden käyttöön, joilla voidaan hyvinkin nopeasti ja kätevästi visualisoida aika monimutkaisiakin tietosisältöjä, jolloin tietysti sitten on oleellista hahmottaa, että mitä se visuaalinen kuva jostain tiedosta, jostakin kehityskulusta todellisuudessa kertoo. Ja tässä me tullaan tuonne niin kuin data-analytiikan maailmaan. Ja loppuviimeksi tietysti niin on syytä olla aina tietyllä tavalla niin kuin terve kriittinen niin kuin tulosten tulkinnassa, että kuinka se on tilanteita, joissa tuloksia ehkä on niin kuin tarkoitus ehkä hieman tulkita tarkoituksenmukaisella tavalla, ja sekin on tietysti ihan perusteltua tietysti tilanteessa, mutta tavallaan se, että mitä johtopäätöksiä tiedon pohjalta voidaan tehdä ja mitä niin kuin epävarmuuksia ja jatkoselvityksen alaisia asioita liittyy tähän kokonaisuuteen. Mutta noin kaiken kaikkiaan aika laaja kokonaisuus ja tämä tietotekninen kehitys, internet ja vastaavat on mahdollistanut sen, että me voidaan hyödyntää omassa toiminnassa tietoa ihan uudella tavalla, hyödyntää uudenlaisia työkaluja, uudenlaista osaamista siinä, että tiedetään missä ollaan ja meillä on mahdollisuus myöskin niin kuin pohtia sitä, että tämän tiedon pohjalta mitkä ovat niin kuin realistisia tulevaisuuden tavoitteita ja päämääriä. Olen tätä tiedolla johtamisen näkökulmaa jakanut 3 tämmöiseen yleiseen niin kuin tietolajiin, että tietysti meillä jokaisella on niin kuin oman toiminnan ja kokemuksen ja koulutuksen ja median kautta niin kuin muodostunut tämmöistä mututietoa, hiljaista tietoa, mielipidetietoa, näkemyksiä, arvioita, miten asiat ovat vaikkapa Suomessa, kuinka paljon Suomessa on urheiluseuroja, kuinka paljon suomalaisia urheiluseuratoiminnan piirissä on. Sitten meillä on tämmöistä käyttötietoa, erilaiset tietojärjestelmät tuottaa systemaattisesti
tosiasia- ja tosiaikatietoa. Esimerkiksi taloushallinnon järjestelmä antaa aika realistisen kuvan kulloisestakin hetkestä tänä päivänä organisaation talouden osalta, ja tätä tietoa voidaan hyödyntää päätöksenteossa, suunnittelussa, seurannassa. Ja tämä on oikeastaan nyt se merkittävin muutos, mikä tässä tiedolla johtamisen kokonaisuudessa on tapahtunut. Että meillä on erilaisista tietojärjestelmistä mahdollista saada nopeaa käyttökelpoista toiminnan tietoa. Ja se mahdollistaa sitten tietysti toiminnan suuntaamisen ja päätöksenteon joustavuuden ihan uudella tasolla. Sitten meillä on tämä, sanotaanko tiedon näkökulmasta ehkä niin kuin raskaimpia ja vaativimpia prosesseja, joissa noudatetaan tieteellisen tutkimuksen menetelmiä ja pyritään tuottamaan henkilöstä riippumatonta tai yhteisöstä riippumatonta objektiivista tietoa, joka sitten joutuu tämmöisen niin kuin asiantuntijayhteisön arviointiin ja kriittiseen tarkasteluun. Ja tämä tietysti, kun nämä tieteellisen tutkimuksen prosessit on monesti aika vaativia ja pitkiä, niin tämmöisen tutkimustiedon sykli on ihan erilainen kuin arkitiedon tai käyttötiedon. Jos päätöksenteon näkökulmasta ajatellaan, niin arkitietohan on kaikkein niin kuin nopeiten käyttöön otettava tieto, kun se on korvasta korvaan välillä tapahtuvaa niin kuin tiedon käsittelyä. Mutta siinä tukena voidaan sitten kyllä hyödyntää erilaisista järjestelmistä tulevaa tietoa ja sitten tämmöistä tutkimustietoa. Ja itse olen tavallaan niin kuin pohtinut, että ehkä tämmöinen niin kuin optimaalinen tilanne tiedon johtamisen näkökulmasta on se, että me pystyttäisiin yhdistämään meidän jokaisen niin kuin arkitietoa, hyvää ymmärrystä, intuitiota, uskomuksia, näkemyksiä, toisaalta tämmöiseen objektiiviseen tutkimustietoon ja sitten tämmöiseen niin kuin käyttötietoon, joka tietyllä niin kuin lainalaisuuksilla tuottaa koko ajan reaaliaikaista tietoa. Tämä on tietysti niin kuin haastavaa ja vaatii tavallaan tämmöistä niin kuin tiedolla johtamisen niin kuin ajattelutavan omaksumista ja ehkä sitten joiltain osin myöskin niin kuin uudenlaisten tiedonkäsittelyprosessien hallintaa, mutta monestihan tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että meillä on eri asiantuntijoita, jotka sitten tuo tähän kokonaisuuteen oman tietovarantonsa ja sitä kautta pystytään ymmärtämään yhdessä asioita paremmin. Mutta tavalla tai toisella niin tämmöisessä korkean koulutustason yhteiskunnassa niin ihmiset käytännössä varmasti yhdistelee monenlaisia tietoja siinä arjen toiminnassa ja niin kuin käyttäytymisessä. Se, mitä ehkä tässä triangulaation näkökulmasta kolmussa on hyvä niin kuin ymmärtää, liittyy tähän niin kuin tiedon laatuun, on se, että kuinka niin kuin läpinäkyvää ja vastuullista se tietotuotanto on. Tutkimuksessa tietysti hyvin yksityiskohtaisella tasolla raportoidaan ja kerrotaan, että miten se tieto on tuotettu. Arkitieto ehkä enemmän luottaa tämmöiseen niin kuin yhteiseen näkemykseen, että on riittävän monia, joilla on sama näkemys jostakin yhteisesti ajankohtaisesta asiasta, jolloin voidaan ajatella, että se edustaa siitä ilmiöstä sitä yhteistä ymmärrystä. Ja sitten on tietysti se, että miten hyvin niin kuin nämä tietojärjestelmät palvelevat meidän tietotarpeita ja kuinka johdonmukaisesti ja yksiselitteisesti niiden järjestelmien tuottama tieto on määritelty ja kuinka hyvin sitä tietoa pystytään tulkitsemaan. Ja sitten ehkä tämä niin kuin kolmas kysymys, joka liittyy siihen, että miten me sitten niin kuin tätä tietoa hyödynnetään viestinnässä, raportoinnissa, toiminnanohjauksessa, suunnittelussa ja minkälainen ilmiasu me annetaan sille tiedolle kussakin kontekstissa, kussakin tilanteessa. Ja tätä triangulaatiota lähdin vähän niin kuin konkretisoimaan tämmöisen yleisen kysymyksen kautta, mitä itsekin kun tulin tähän järjestäytyneeseen liikuntayhteisötoimintaan 7 vuotta sitten kuntosaliliiketoiminnan kehittämisestä, niin kysyin, että kun paljon tietysti urheiluseuroja Suomessa on, että kuinka paljon niitä nyt sitten oikeasti on. Ja ajattelin, että meillä on täällä asiantuntijoita, joilla on niin kuin tarkkoja lukuja, mutta totesin aika nopeasti, että tämäkin on semmoinen asia, joka riippuu aika monesta seikasta, että miten se määritellään, mikä on urheiluseura, onko se niin kuin tämmöinen viranomaismäärittely, eli kun on saatu Y-tunnus ja sitten on merkitty toimialaksi urheiluseura, niin silloin on urheiluseura,
vai mennäänkö siitä niin kuin toimintaan, että kuinka aktiivista, kuinka laajaa se toiminta on. Ja jäi vaan siltä ajalta mieleen yhden asiantuntijan vastaus, että kun tätä kysyin, niin että uskon, että Suomessa on 10 000 urheiluseuraa, mutta noin 2 000 seuraa niistä varsinaisesti niin kuin pyörittää tätä Suomen niin kuin kokoisessa maassa. Ja sitten törmäsin erilaisiin tutkimustietoihin, erilaisiin tutkimustuloksiin, jossa sitten just tutkimusasetelmasta ja urheiluseuran määritelmästä riippuen niin saatiin aika erilaisia lukuja, että paljonko näitä urheiluseuria Suomessa on. Ja sitten tässä kun tätä triangulaatiota harrastin, niin katsoin, että miten meidän Suomisport-palvelu tästä urheiluseurakannasta kertoo, ja me tiedetään seuratuen hakupalvelun kautta, että noin 800 seuraa vuosittain vajaa hakee opetus- ja kulttuuriministeriön seuratukea, jolloin meillä on ainakin yksi faktaluku, että tämän verran on seuroja, jotka aktiivisesti pyrkii kehittämään toimintaa. Ja sitten tähtiseurapalvelussa meillä on saman verran, mutta siellä ei ole suoria päällekkäisyyksiä välttämättä. Ja on muitakin tietolähteitä, järjestelmiä, joista sitten saadaan osviittaa siitä, että minkälainen tämä niin kuin seurapopulaatio Suomessa on. Ja Suomisportin seuratietokantaan on niin kuin rekisteröity kaikkiaan noin 8000 Y-tunnuksellista urheiluseuraa, siis tuolta patentti- ja rekisterihallinnon rekisteristä poimittuja. Ja kun tässä triangulaatiota lähtee näiden tietojen pohjalta sitten miettimään, niin yksi tämmöinen toimialateoria on, että noin 20% toimialan organisaatiosta tuottaa 80% toimialan toiminnasta. Se voi olla liikevaihtoa tai harjoitustapahtumia tai jäsenmääriä. Jos niin kuin oletetaan tämän niin kuin luvun pohjalta, niin se tarkoittaa sitä, että 20% eli 1/5 urheiluseuroista vastaisi hyvin suurelta osin meidän koko maan seuratoiminnasta. Ja jos lähtöluvuksi asetetaan tuommoinen 8000, joka nyt tuntuisi olevan niin kuin jollakin tavalla niin kuin hyvä työluku, niin se tarkoittaa sitä, että varovaisuuden periaatteella arvioituna 1500-2000 seuraa Suomen kokoisessa maassa vastaa suurelta osin seuratoiminnasta. Ja nyt tietysti tällä logiikalla päättelyllä, niin tämä johtopäätös voidaan sitten asettaa kyseenalaiseksi kriittiseen tarkasteluun, että onko näillä perusteilla, niin onko mun tekemä johtopäätös oikea sinne päin. Tietysti Olympiakomitean näkökulmasta, että tällä Suomisportilla on aika keskeinen rooli, kun tätä urheiluyhteisön tiedolla johtamista mietitään ja mietitään sitä, että millä tavalla me pystytään yhteisönä osoittamaan tulevaisuudessa ehkä vielä vahvemmin liikunnan ja urheilun merkitys tässä yhteiskunnassa. Miten me pystytään luomaan tämmöistä tietovarantoa, jonka tuottamaa tietoa voidaan sitten hyödyntää eri tavoilla. Ja Suomisport on tässä nyt niin kuin meidän näkökulmasta keskeinen ratkaisu. Ja kun se on rakennettu nykyaikaisena tietojärjestelmällä internet-ympäristöön, niin se tarkoittaa sitä, että se mahdollistaa jatkuvan systemaattisen tiedontuotannon. Ja siellä on hyvin yksiselitteiset niin kuin tietomäärittelyt esimerkiksi henkilön osalta, jolloin me pystytään niin kuin tietomäärittelyiden pohjalta aika tarkkaan tekemään tilastointia, data-analytiikkaa Suomisport-datan pohjalta. Ja tältä osin voidaan pitää niin kuin sen tiedon osalta ja niiden organisaatioiden toiminnan osalta tätä hyvin luotettavana tietolähteenä. Mutta noin niin kuin isossa kuvassa, mitä enempi käytetään tällaisia tietojärjestelmiä, mitä systemaattisemmin se tietojärjestelmä toimii, niin sitä suurempi arvo sillä datalla on urheiluyhteisölle. Sitä laadukkaampaa ja vaikuttavampaa dataa me pystytään tuottaa tästä meidän toiminnasta. Ja Suomisportin niin kuin tämmöinen karkean tason mallinnus perustuu siihen, että kun liikkujat on vuorovaikutuksessa lajiliittojen ja urheiluseurojen kanssa, niin tämä sama tieto, mikä on liikkujilla, on myöskin lajiliittojen seurojen käytössä siltä osin, kun
kulloinenkin organisaatio niitä tietoja tarvitsee, mutta että me pystytään tätä samaa tietovarantoa hyödyntämään sitten muissa käyttötarpeissa, esimerkiksi yhteiskunnallisissa tutkimuksissa. Ja Suomi-Sportin anonymisoitua dataa käytetään muun muassa Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tutkimuksessa, jossa he tutkivat muun muassa nuorten syrjäytymistä, jossa liikunnan niin kuin tämmöinen merkitys tai liikunnan vaikutus on keskeinen siihen, että millä tavalla eri alueilla nuoret syrjäytyy tai miten se syrjäytyminen ilmenee. Sitten myöskin opetus- ja kulttuuriministeriö, joka on keskeinen rahoittaja tässä kokonaisuudessa, on kiinnostunut tämmöisistä niin kuin suuren mittakaavan luvuista, lisenssimääristä, lajimääristä. Ja me pystytään tästä samasta tietovarannosta toimittamaan heille niitä tietoja, jotka syntyy siitä, kun liikkujat toimii urheiluseurojen ja lajien liittojen kanssa Suomi-Sportissa. Eli samaa dataa pystytään hyödyntämään eri tietotarpeissa. Ja tämä on nykyaikainen tapa rakentaa näitä digitaalisia palveluita. Puhutaan myöskin alustataloudesta ja palvelualustoista, jossa sitten toiminnan tietoa, tätä käyttötietoa syntyy, ja sitä voidaan sitten käyttää ja jalostaa erilaisissa käyttötarkoituksissa. Tietysti lainsäädännön antamissa puitteissa ja henkilökohtaisten luvitusten puitteissa. Me ollaan sitten tehty täällä Olympiakomiteassa urheilun datastrategiatyötä ja siinä ihan sama logiikka, eli urheilun käytössä on erilaisia järjestelmiä, lajikohtaisia järjestelmiä, harjoituspäiväkirjaohjelmistoja, on erilaisia IoT-laitteita, Polarin, Garminin ja vastaavien järjestelmiä. Ja näistä niin kuin, nämä kerää kaikki järjestelmät siihen urheilijan ja valmentajan toimintaan liittyvää dataa, mutta ne arjen tarpeet sitten käytännössä siellä valmennusprosessissa, niin ne ei välttämättä ole yhden järjestelmän kautta saatavilla, vaan meidän täytyy pystyä yhdistämään näiden eri järjestelmien tuottamaa tietoa. Ja tätä me ollaan tuossa urheilun datastrategiatyössä nyt lähdetty testaamaan, kokeilemaan tämmöisen palvelualustaratkaisun kautta, joka kokoaa eri lähdejärjestelmistä lajikohtaisten määrittelyiden mukaisesti näkymiä valmentajalle ja urheilijalle. Ja tässä pyritään reaaliaikaiseen tietotuotantoon siten, että ensisijaisesti siellä valmennuksen arjessa pystytään eri järjestelmiin kertyvää tietoa hyödyntämään, mutta että sitten jatkossa tätä tietoa voidaan käyttää myöskin muissa käyttötarkoituksissa. Ja tätä varten pari vuotta sitten tehtiin tämmöinen aika mittava vaatimusmäärittelytyö, jossa kuvattiin, että minkälainen se suomalaisen urheilun ja liikunnan tarvitsema tietovaranto voisi olla. Ja tässä tämä mun osuus ja seuraavaksi Mia tulee sitten kertomaan siitä, että millä tavalla tietoa voidaan kerätä, ja jos ajatellaan seuratoimintaa, niin varmasti seuralle on merkityksellistä tietää, että kuinka aktiivisesti seuran toimintaan ihmiset osallistuu, ja Mia tulee tästä kertomaan. Ole hyvä. Hei, otetaan tosiaan esille nyt Suomi-Sportissa olevan seuran tämmöinen esimerkkitapaus siitä, kuinka sä voit seurata tässä läsnäoloa. Eli jotta sitä tietoa nyt olisi, jota voi hyödyntää, niin sitä pitää nyt kerätä sitten systemaattisesti. Eli pyritään pääsemään siitä mututietosta siihen käyttötietoon, jota taas voidaan jo käyttää sen päätöksenteon tukena. Ja yksi erittäin hyödyllinen tapa on juuri nämä osallistumistiedot. Eli Suomi-Sportissa voi seurata niitä liikkujien itse merkitsemiä ilmoittautumistietoja sekä niitä ryhmien, ylläpitäjien tai vastuuhenkilöiden merkitsemiä osallistumistietoja. Ja kun sitä tietoa on kerätty riittävästi, tätä osallistumistietoa, niin sitä voi sitten käyttää esimerkiksi siinä tilavarauksien suunnittelussa, ohjaajien suunnittelussa, ohjaajien määrien suunnittelussa, viestimiseen oikeille henkilöille tai ihan maksujen kohdentamiseen. Se tiedonkeruu nyt alkaa siitä, kun se liikkuja tekee ensiksi itse sen ilmoittautumismerkinnän sinne oman sporttitilinsä kautta tähän ryhmän tapahtumaan. Ja se nyt onnistuu helpoiten sitten tämän mobiilisovelluksen avulla.
Kun se tapahtuma alkaa, niin se ilmoittautuminen loppuu tältä liikkujalta. Eli tämän jälkeen sen tapahtuman alkaessa, 30 minuuttia ennen tapahtuman alkua, niin ryhmän ylläpitäjä tai se vastuuhenkilö niin voi nyt merkitä ne tapahtuman osallistujat. Ne osallistumismerkinnät voi tehdä joko siellä mobiilisovelluksessa, siellä kalenterisivulla, tai ihan web-selaimessa sen ryhmän menneet tapahtumat sivulta. Tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa on nyt näkymä, ylläpitäjän näkymä siellä mobiilisovelluksessa, kun se osallistumismerkinnän toiminto on aktivoitunut, eli sinne on ilmestynyt tuo sininen painike merkitse osallistujat. Oikeanpuoleisessa kuvassa näkyy, kuinka merkitään nyt ruksimalla siihen nimen kohdalle ne paikalla olijat. Tässä on nyt kuvassa näkymä sitten ylläpitäjän näkymä siellä web-selaimessa. Eli valitsemalla sen ryhmän menneet tapahtumat, niin saa listauksen tapahtumista ja saa esille tämän merkitse osallistujat -toiminnon. Tämä on myös sivu ja paikka, missä se ryhmän ylläpitäjä tai vastuuhenkilö niin voi seurata näitä osallistumismerkintöjä. Et valitsemalla siitä listasta yksittäisen tapahtuman, niin saa näkyviin nimilistauksen niistä sen tapahtuman ilmoittautuneista ja osallistuneista. Jos tuntuu, että tarvitsee vielä tarkempaa selvitystä näistä osallistumismerkinnöistä, niin seurakäyttäjä pääsee näkemään sitten ryhmien osallistumistiedot koostettuna sieltä seuran raportit sivulta. Ja tämä raportti päivittyy sitten kerran vuorokaudessa. Tätä raporttia niin voi lajitella nyt tämän liikkujan sportti-ID:n perusteella tai sen tapahtuman alkuajan mukaan. Tai on myös hyvä huomata, että sitä pystyy lajittelemaan myös tuon sarakkeiden mukaan, esimerkiksi valitsemalla tuon ryhmäsarakkeen. Jos tämä ihan raportin perusnäkymä ei riitä, niin sen pystyy myös vielä lataamaan sitten Exceliin tuolta valitsemalla sieltä raportin alalaidasta tämän pilvi-ikonin. Mutta lyhykäisyydessään tämä oli mun osuuden tämä viimeinen dia, että toivottavasti näistä tiedoista, käytännönläheisistä tiedoista oli nyt jotain hyötyä. Et suosittelen, menkää katsomaan teidän ryhmänne osallistumistiedot. Jatketaan sitten Topiaksen osuudella ja ole hyvä. No niin, kiitoksia. Tuosta vielä. Näin näkyy ja kuuluu jo tosiaan tuossa Juha ensiksi aikaisemmassa osuudessa vähän kertoi yleisesti tiedolla johtamisen viitekehyksistä ja Mia sitten, että miten sinne Suomi-sportin aineistoon alkaa sitä liikkumisen tietoa oikein kertymään, mutta tämä mun osuus on pikkasen syväluotaavampi esimerkki, eli mä käyn läpi, että mitä Suomi-sport-aineistojen syväluotaaminen ja tämmöinen edistyksellisempi data-analytiikka voi auttaa seuran toiminnan suunnittelussa. Tässä kaikessa taustalla on se, että Suomi-sportti on tässä vuosien ajan ruvennut kertymään rekisteripohjasta tietoa, josta saadaan ihan niin kuin yleisesti urheiluyhteisöä ja yhteiskunnallisesti merkittävää tietoa ulos, sekä lisäksi tietysti tärkeänä muistaa se, että jokaisella liikkujalla on siellä yksilöity liikkujatunniste sportti-ID, jonka liikkuja saa aina sitten, kun ensimmäisen kerran kirjautuu sinne Suomi-sport-järjestelmään. Tässä mun esimerkissä käydään tapausesimerkkinä dropout-ilmiötä, sitä analysoidaan Suomi-sport-aineiston pohjalta. Monelle varmaan teistä, ketkä siellä linjoilla olette, niin dropout-ilmiö on terminä tuttu, mutta lyhykäisyydessään se tarkoittaa sitä, että tietyssä ikävaiheessa, vähän lajista riippuen, mutta yleisesti noin niin sanotusta valintavaiheessa, eli toisen asteen vaiheessa, moni liikunnan harrastaja syystä tai toisesta jättäytyy järjestäytyneestä urheiluseuratoiminnasta pois, mikä näkyy esimerkiksi siinä, että lisenssimäärät tietyssä ikäryhmän jälkeen alkaa sitten pudota.
Tätä lisenssimääräkehitystä on visualisoitu tällä slaidilla tuossa oikealla. Siellä on vaaka-akselilla ikä lisenssinostohetkellä ja pystyakselilla sitten 5 eri tarkasteluvuoden lisenssimäärä. Ja kuten nähdään, niin monessa lajissa noin huippu näissä lisenssimäärissä on noin 15 ikävuoden kohdalla, jonka jälkeen nähdään sitten selkeä pudotus. Jääkiekon ja salibändin osalta tämä nähdään ehkä selkeämmin, koska kyseessä on absoluuttiset määrät, niin ne lajit isoina lajeina erottuvat, mutta näissä muissakin 4 lajissa, mitä tässä tarkastelussa on, niin nähdään samanlainen ilmiö, eli huippu on tuossa 15 ikävuoden vaiheessa lisenssimäärissä, jonka jälkeen alkaa sitten aika selkeä pudotus. Mutta nyt päästään niin sanotusti tämän asian pihviin, että tämähän ei ole koko totuus tähän dropout-ilmiöön, kun katsotaan lisenssimääriä. Että lisenssimäärä-aineisto ja sen analysointi on tämmöistä poikkileikkaavaa vuosittain katsottua aineistoa. Suomi-sporttiin on kertynyt vuosien saatossa sitten jo tällaista pitkittäisaineistotyppistä, jolla me pystytään Sportti-ID:n avulla seuraamaan sen liikkujan polkua ja analysoimaan pitkittäisaineisto-tutkimusasetelmalla tätä dropout-ilmiötä. Ja tätä varten otetaan Suomi-sportin datasta tarkasteluun vuonna 2004 syntyneiden seurantaikäluokka tässä keississä. Tämä 2004 syntyneet on siinä mielessä hyvä ikäluokka, että he täyttävät tänä vuonna 19 vuotta ja ovat monelta osin käyneet jo tämän tiukemman dropout-vaiheen, eli noin toisen asteen vaiheen läpi. Seuranta kattaa vuodet 2018 ja 2022, eli tämä ikäluokka on seurannan alkaessa 14-vuotiaita ja seurannan päättyessä 18-vuotiaita. Jälleen sitä tyypillisintä dropout-ikää. Seuranta otetaan 6 eri lajia: jääkiekko, käsipallo, lentopallo, maastohiihto, salibändi ja suunnistus. Perusteena, että miksi nämä lajit on tässä tarkastelussa, on se, että näistä kaikista lajeista löytyy näitä tarkasteluvuosilta kattavasti ja suhteellisen tasapainoisesti lisenssiaineistoa. Ja sitten mennään syvennytään siihen dropout-ilmiöön ja tarkastellaan sitä 3 eri näkökulmasta. Mitä me tarkoitetaan, kun katsotaan lajikohtaista dropouttia, todellista dropouttia ja sitten lajien lisenssimääriä ja miten ne eroavat toisistaan. Ensimmäisenä käsitellään sitä, että mitä tarkoitetaan, kun me puhutaan lajikohtaisesta dropoutista. Tässä oikealla slaidilla on visualisoitu taas kuva. Siellä on vaaka-akselilla seurantavuosi, joka alkaa vuodesta 2018 ja päättyy sitten vuoteen 2022. Pystyakselilla on prosenttiosuus ja voitte kuulijat ajatella tämän prosenttiosuuden tavallaan niin kuin indeksilukuna. Eli seurannan alkaessa kaikki yksilöt, eli 100% on mukana vielä siinä seurannassa, joka sitten tulee tavalla tai toisella muuttumaan seurannan edetessä. Miten tätä lajikohtaista dropouttia tässä oikein tulkitaan? Jos katsotaan vaikka tuolta jääkiekon esimerkkiä, niin siellä vuonna 2019, eli siinä tilanteessa, kun nämä seurattavilla olevat yksilöt ovat noin 15-vuotiaita, niin siellä näyttää, että se kuvaaja on noin 85% korkealla. Tämä tarkoittaa sitä, että niistä yksilöistä, jotka olivat mukana vielä 14-vuotiaana, niistä noin 85% on mukana 15-vuotiailla. Eli näistä yksilöistä, jotka 14-vuotiailla ovat vielä mukana, niin 15% on syystä tai toisesta jättäytynyt vuoden aikana sitä lajista pois. Mitä muuta me voidaan aika helposti katsoa lajikohtaisen dropoutin kuvaajasta. Jos katsotaan katseet tuonne vuoteen 2022, niin jääkiekon osalta lajikohtainen dropout on noin 50%. Tarkoittaa sitä, että niistä yksilöistä, jotka oli mukana silloin 14-vuotiaana, noin puolet on mukana 18-vuotiaana ja puolet on sitten taas jättäytynyt syystä tai toisesta pois jääkiekosta. Ja kun jääkiekon osalta tehdään vertailu esimerkiksi käsipalloon tai lentopalloon, huomataan, että käsipallossa ja lentopallossa noin 2/3 on jättäytynyt pois lajista 18 ikävuoteen asti. Tässä voidaan tästä lajikohtaisen dropoutin kuvaajista nähdä aika selkeästi, että jääkiekolla on niin sanotusti paras kiinniottoprosentti, eli siellä lajin harrastajat pysyvät paremmalla prosentilla mukana siinä lajissa tämän niin sanotun dropout-ikävaiheen kuin näissä muissa tarkasteltavissa lajeissa. No sitten kun mennään vähän syvemmälle tähän dropouttiin, niin tämä lajikohtainen dropouttihan ei ole koko totuus. Otetaan tarkasteluun niin sanottu todellinen dropoutti. Tähän on hetkeksi hyvä pysähtyä vähän tarkemmin, mitä tämä oikein tarkoittaa. Tämä todellinen dropout on kuvattu näissä punaisilla viivakuvioilla, ja se tarkoittaa sitä, että
mikä osuus näistä yksilöistä on sellaisia, jotka ovat jostain näistä 6 lajista ostaneet lisenssin kyseisenä tarkasteluvuonna. Me nähdään hyvin, että todellisen dropoutin kuvaaja menee kaikissa lajeissa korkeammalla kuin lajikohtaisen dropoutin kuvaaja, eli todellinen dropout on pienempää kuin lajikohtainen dropout. Mistä tämä johtuu? No siitä, että yksilö on saattanut kohdata lajikohtaisen dropoutin, eli hän on jättäytynyt lajista pois, mutta kyseessä ei olekaan ollut järjestäytyneestä urheiluseuratoiminnasta dropoutti, vaan yksilön laji on esimerkiksi täsmentynyt ja se lajivalinta on kohdistunut johonkin toiseen lajiin versus missä hän oli mukana 14-vuotiaana. No, me nähdään, että aika näissä monessa lajissa, jääkiekossa, käsipallossa, lentopallossa, salibändissä, tässä meidän seurantaikäluokassa tämä lajikohtainen dropout ja todellinen dropout on melkein samaa luokkaa, mutta kun siirretään katseet tuonne maastohiidon ja suunnistuksen puolelle, nähdään, että siellä on aika paljon eroakin näillä kuvaajilla, että siellä todellinen dropout on pienempää versus lajikohtainen dropout. Ja tälleen ajateltuna tässä seurantaikäluokassa saattaa olla paljon yksilöitä, että ovat vaikka maastohiidossa ja suunnistuksessa molemmissa mukana, mutta sitten se lajivalinta on vaan täsmentynyt joko maastohiihtoon tai suunnistukseen. Ja tämä näyttäytyy sillä, että yksilö on saattanut jäädä esimerkiksi maastohiidosta pois, mutta se onkin sitten vaan valinnut suunnistuksen, jonka takia maastohiidon lajikohtainen dropout on pienempää kuin todellinen dropout. Joo, saanko tässä tuli erittäin kiinnostava kysymys tästä covidista. Ja jos katsotaan näitä 6 lajia, siellä on 2 lajia, joissa harrastetaan ulkoilmassa, eli covid, joka vaikutti sisäharrastuksiin, niin siellä on jääkiekko, käsipallo, lentopallo, salibändi, jotka on sisäharrastuksia, mutta maastohiihto ja suunnistus, jos katsotaan covid 2021, niin siellä on loivemmat käynnit. Eli voisi kuvitella, että tuossa kohtaa, kun on haluttu harrastaa, niin on siirrytty ulkolajeihin ja tämän aineiston pohjalta hiihtoon ja sitten suunnistukseen. Kyllä, erittäin hyvä kysymys ja kiitos Juha, kun toit tämän esiin itse kysymyksiä näe, että tässä tosiaan huomioitava, että tämä seuranta kattaa tämän COVID-ajankin tässä näin, niin tämmöistäkin ilmiöä ja tulkintaa tästä voidaan tehdä. No, tämän lajikohtaisen dropoutin ja todellisen dropoutin lisäksi niin otetaan vielä kolmantena vertailun sitten lajien lisenssimäärät. Ja tämä lajien lisenssimäärät on nyt tässä kuvaajalla visualisoitu tällä vihreällä kuvaajalla, ja lajien lisenssimääriä voidaan samalla tapaa tulkita indeksinä, että esimerkiksi tuolla jääkiekon puolella, jos 2018 ollaan 100% ja kuvitellaan nyt hypoteettisesti, että lisenssejä olisi vaikka 8000, niin niitä on vuonna 2019 niitä on 90% määrä tästä 8000. No, jos katsotaan tuota jääkiekkoa, niin siellä lisenssimääräkuvaaja menee korkeammalla kuin dropout-kuvaaja jonkin verran. No, mistä tämä johtuu? Mukana on edelleen 2004 syntyneet, ja se johtuu siitä, että jääkiekon pariin on tullut uusia 2004 syntyneitä harrastajia vuoden 2018 jälkeen, jotka eivät vielä tässä meidän seurannan alussa olleet mukana. Tämä on siis tärkeää huomata, että tämä lajien lisenssimäärät, siellä on myös mukana niitä, jotka ovat tässä meidän seuranta-aineistossa, ja sitten siellä on myös niitä yksilöitä, jotka ovat täysin uutena tulleet mukaan. Eli tämä lajien lisenssimäärät ja nämä dropout-kuvaajat eivät tavallaan riipu toisistaan. Lajien lisenssimäärät on poikkileikkaavaa vuosittain katsottua aineistoa, ja lajikohtainen ja todellinen dropout on puolestaan Suomi-sportissa pitkittäisaineistoasetelmalla tehtyä seuranta-analyysiä, jossa keskiössä on se sportti-ID, jonka avulla me voidaan seurata sitä liikkujapolkua. Olen törmännyt itse, että lajin lisenssimäärät on vain tyypillisen tapa kuvata tätä dropouttia, mutta että me päästään oikeasti syvällisesti kiinni, että kuinka moni yksilö niistä jättäytyy pois tässä dropout-vaiheessa, niin siihen tarvitaan tämmöistä seuranta-aineistoa sportti-ID:llä. No, tarkastellaan vielä vähän toisesta näkökulmasta tätä asiaa, eli lajisiirtymistä. Oikealla tässä slaidilla on tässä visualisoitu graafi. Siellä pystyakselilla on laji 14-vuotiaana, eli mistä lajista sillä yksilöllä on ollut lisenssi 14-vuotiaana. Ja sitten vaaka-akselilla on lajivalinta 18-vuotiaana, eli onko sen yksilön lajivalinta kohdistunut johonkin näistä meidän 6 tarkasteltavasta lajista. Onko se yksilö mahdollisesti lopettanut tai siirtynyt täysin ulkopuoliseen lajiin, joka tarkoittaa sitä, että se on voinut vaihtaa johonkin ihan muuhun lajiin kuin tässä meidän esimerkiksi olevaan tarkasteltaviin lajeihin, tai onko sitten yksilöllä useammasta lajista lisenssi. No, mitä me huomataan täältä? Oikeastaan kaikissa lajeissa aika suuri osa niistä yksilöistä,
jotka ovat harrastaneet jotain lajia X 14-vuotiaana, niin se lajivalinta on kohdistunut siihen lajiin myös 18-vuotiaana. Niin kuin jääkiekossa, käsipallossa, lentopallossa ja muissakin lajeissa. Mutta sitten monessa lajissa vielä suurempi osuus on lopettanut tai vaihtanut kokonaan ulkopuoliseen lajiin. Esimerkiksi lentopallon osalta niistä yksilöistä, jotka mukana 14-vuotiaana ollut lentopallossa, melkein 2/3 ovat lopettaneet tai vaihtaneet ulkopuoliseen lajiin. Tästä me myös nähdään, että jos katsotaan tuota vasenta alakulmaa tuolla jääkiekossa, niin jääkiekossa tämä kiinniottoprosentti on paras, joka nähtiin myös siinä aikaisemmassa kuvaajassa, eli hieman yli puolet jääkiekon harrastajista 14-vuotiaana heillä lajivalinta on kohdistunut jääkiekkoon. Ja jääkiekko on vastaavasti taas ainut, jossa on alle puolet täällä lopettaneissa kautta ulkopuolisissa lajeissa. Jos me haluttaisiin syventyä vielä tästä tämän kuvaajan tarjoamaan informaatioon, niin me voitaisiin ottaa täältä esimerkiksi kiinnittää toi jääkiekon noin 48% osuuden yksilöt tuolta lopettaneista ja ulkopuolisiin lajiin siirtymisistä, ja voitaisiin ruveta tämän Sportti-ID:n avulla analysoimaan esimerkiksi sitä, että onko takavuosilta jotain selittäviä tekijöitä, miksi nimenomaan nämä yksilöt ovat jättäneet pois esimerkiksi loukkaantumisia tai muita, ja verrata sitä näihin jääkiekon lajivalinnalla 18-vuotiaana tehtyihin yksilöihin. Eli tämä Sportti-ID mahdollistaa myös se, että me voidaan tavallaan seurata eteenpäin, ja sitten kun me löydetään jotain kiinnostavaa, niin me voidaan katsoa vielä tavallaan retrospektiivisesti taaksepäin, että mikä mahdollisesti selittää sitten näitä ilmiöitä. Tässä on sama kuva ja visualisoitu sitten vähän tiiviimmässä muodossa. Vaaka-akselilla toi sama tarkoittaa sitä, että esimerkiksi jääkiekon kohdalla lajivalinta on kohdistunut jääkiekkoon, lentopallossa lentopalloon ja niin edelleen. Tästä me nähdään sama ilmiö, että jääkiekolla tämä kiinniottoprosentti eroaa selkeästi näistä muista lajeista. Ja mikä näkee sitten käänteisesti siinä, että muissa lajeissa tämä lopettamisen ulkopuolisen lajinvaihdon tai useamman lajin valinta on paljon suurempi osuus versus jääkiekossa. Tällä tavalla Suomi-sporttiin on kertynyt jo vuosien saatossa rekisteripohjaista aineistoa, jolla voidaan tällaisella pitkittäisaineistoasetelmalla analysoida esimerkiksi tätä dropout-ilmiötä. Ja tässä kaikissa keskiössä on se Sportti-ID, jolla me voidaan yhdistää eli yksilön tietoja eri lajeista ja seurata esimerkiksi yksilöiden liikkuja, polkuja ja mitä muuta toimintaa hän on järjestäytyneessä urheiluseuratoiminnassa tehnyt. Joo, hyvä. Kiitos Mia ja Topias. Ja tällaista analyysiä, tällaista niin kuin tiedonkeruulogiikkaa on mahdollista käyttää, kun hyödynnetään nykyaikaisia digitaalisia ratkaisuja. Ja sen lisäksi, että tämä tarjoaa mahdollisuuden tämmöisessä niin kuin ajalliseen tarkasteluun, niin myöskin sitten tätä niin kuin reaaliaikaista näkymää toimintaan. Tästä voidaan reaaliaikaisesti arjessa hyödyntää. Semmoinen keskeinen asia tässä on, että nämä järjestelmät ei ole itse tarkoituksena, ne on työvälineitä, joiden pitää palvella sitten niin kuin laajemmin toimintaa ja sitten myöskin niin kuin huolehtia siitä, että kun näitä järjestelmiä käytetään, niin osataan tai ymmärretään, minkälaista tietoa niihin kertyy ja miten sitä tietoa voidaan hyödyntää. Tässä tapauksessa meillä oli tämä niin kuin Suomi-sport esimerkki tietolähteenä. Näitä on tietysti eri organisaatioissa erilaisia järjestelmiä, joihin kertyy tätä dataa. Oleellista on, että sitä tietoa kerrytetään, se on digitaalisessa muodossa ja sitä säilytetään siten, että sitä voidaan hyödyntää. Ja ehkä sitten kolmantena, niin se mitä data-analytiikka mahdollistaa, niin se mahdollistaa ihan uudenlaisia näkymiä siihen kerättyyn dataan ja se varmasti sitten antaa niin kuin pohjaa uusille kysymyksille, se antaa pohjaa syventää näkemystä, niin kuin tässä dropout-tapauksessa toi covidin vaikutus. Voidaan olettaa tuon aineiston perusteella, niin covidilla oli vaikutusta siten, että ulkona harrastettava lajien niin kuin dropout-käyrä oli niin kuin loivempi, eli sinne saattoi tulla uusia harrastajia, taas sitten harvempi harrastaja luopui kuin sisälajeissa, mutta tämä tarjoaa myöskin mahdollisuuksia monelle muille analyyseille, muun muassa se, että minkälainen vaikutus esimerkiksi perheen taloudellisilla edellytyksillä on siinä vaiheessa, kun sitten urheilija menee tuossa omalla uralla eteenpäin. Tai sitten onko alueellisia eroja joillakin alueilla, tietyt lajit pärjää paremmin kuin joillakin toisilla alueilla. Ja meillä on tässä nyt tarkoitus sitten Topiaksen
kanssa niin kuin syventää ennen kaikkea nyt just tässä vaiheessa Suomisport-datan kautta meidän data-analyyttistä näkemystä, että miten tämä dropout-ilmiö käyttäytyy tämän aineiston pohjalta. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta tiedolla johtamisen teemasta ja eiköhän me tiimin osalta todeta, että tämä oli nyt tässä näin tämä show. Toivottavasti saitte vastauksia ja lisää ymmärrystä ja oivallusta tiedolla johtamisen tematiikasta. Kiitoksia. Tallennus kai päättyy tähän sitten.